Onko se niinku tossa? Mitä noin paljon voi mennä poita? Kiitos! Aina säikää! Aina säikää! Jos jotain musiikkia Vaannut sinne! Mikä mä teen musiikkia lujempaa, mä en kuulu. Kannataanko mä käyttää tätä vatkana, vaikka ne vatkanetkin on mun tiskauksen jäljiltä? Yleensäksi Leile! Suppaa tämä kanava! Hei, me kuivataan! Vinkki, älä koskaan anna mun tiskata. Jos sä haluat saada syötävää ruokaa sen jälkeenkin vielä. Näin paljon sokeria. Herran jumala. Näin me lihotaan. Näin meistä tulee tarpeeksi pyöreitä. Musta ei tuu kohtia, koska mun gourmetruoka tähän mennessä on makaronia ja tonnikalaa. Hei, tämähän voi olla mun synttärilahja multa sulle, vaikka sä maksat tästä. Se mitä synttärilahja mulle on? Mun synttäreillä on vielä viikko! Katso, tule tänne niin lasketaan. Nyt on 5. päivä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 päivää, että on 13. päivä. Ja puoli. Koska me olemme ahneita paskia, se meille ei riitä normaali määrä. Puhu omasta puolestasi. Minä mukaan. Hei, me leivotaan! Me laitetaan uunia päälle. On se 75, eikö? Joo. Sä et kyllä aloittanut 1000. 100. Häh? 100 1750. 175 astetta. Toi on astemerkki. Puhut Visar Kiomarkajista, joka soitti meille. Hitsin tökkiä. Joku siis paneesta selkäpuolella. Selkämakkaroiden väliin. Oh, yeah.